Jaha, torstakki uo. Kirkolla pyyhkäsen. Sontaläijältä jäi pikkusen paperi perkeleen apinalta. Lämpi niin paketti on sillä se. Tämmöllä se koodi olla mukana sontaläijä jäätti se. On varma. Sontaläijällä. Huomenna sillä teuvalla. Pikkä reihi. Huomenta skouka. Nähtikö tämä käynti? Kyllä. Lasit oikeeta. Jaha, ei ku tie. Onko te kisan poika, kato siellä on pikkinen kisan poika, näkyykö siellä hiiruvaasia, pienelle kissalle hiiruvaasia. Mahdottoman pienelle kissalle. Pienelle kissalle siellä hiiruvaasia. Mahdottoman pienelle kissalle. Vahto peistä tämä. Iltapäivällä mä oon pölyinen, on nyt ikkunat pölyssä, näkyy norri. Thank you.
Ei ihan 10 litraa, 9,5 väkisin työnnettyä. Ei paljon tämä kyllä syö. Niistä tullut 216 kilometriä, että siitä tullut joku 4,5 litran luokkoon, niin 100 kohti. Vaikka nyt on ilmastointikin pian. Aika jännä. Oikein jännä juttu. Tässä päkiitsi käyvä ensin hakeen. Käympä se. Pikkinen pyllyreikä S-Markin sekä paremmat valikoimat. Siinä nyt on S-korttikin. Onko tässäkin kysyä pensso? Tääkö tästä ei sua? No kyllä se auto siihen ajo pensoon jättää. Ilmeisesti. No ei siitä ehkä sua. Ei sitä ehkä sua. Jos aina
auto ja se ei se ole tuolla ko. Hämääpä. Hujaus, tämä on hujaus. Tämä on hujaus. This is hujaus. En aja invapaikalle, vaan ihan tuohon. Taksi pieni. Volkkari on se junakeula tuohon. Joo. SHU-PIP-1-5-SOPI. Jaha. Jaha vai niin, jaha vai sillä tavalla. Sitten lähdettiin piippaan. Ostin minä pari pientä laatikkoa, pub. Lodijuotin mansikku. Pitää syödä pyllyreikään työntä mansikkoa. Mansikan mollukas pyllyrei. Nyt niitä swap niitä mansikoita. Se on nythän tuossa lehdessä, jotta se tullut olemaan aika semmonen lyhyt mansikkakafka on niin lämmitä, niin se ne kypsyy aika noppela vauhdilla. Hugee noppea. Huge fortune tullaan vielä huge fortune. Sitten tullaan huge fortune. Tullaan huge fortune. Ja sitten jos tullaanpa isoja elementtiä truck-elementissä. Elementissä. Mulla pitää muistaa käydä vielä hauilla, niin kastelemassa hauvat. Mä oon jotain noita onteloelementtiä. Minnekähän lemmänös. Onteloammus läjähti siihen. Ark, mein Gott, Himmel. Mittasti kiihtyy rekka. Ratissa on varmaankin Pekka. Ilma on niin sumuinen, että se on semmonen 25 on tällä hetkellä. Dirty vibe. Ventti vaan. Dirty astetta. Ventti vibe. Degrees Celsius. Measurement. Siis. Skoda Fabia. Measurement. Sakkohan varmaan tästä saisi vaaren heittinenkin. No jos haluaa. Volvo tullonne hirmuisella vauhdilla. Volvo markka, ne pelko Volvo markka. Viikon ajan, eikä se eilen illalla vielä saanut.
Kanavan uutiset. Lukkokohan näitä nyt tekoäly? Poliisi on saanut valmiiksi. Kyllä, kun tämä naisjäin aina, tai sitten on miehiä. Jostain luin, että olisi tekoäly lukis. Ihmiset kirjoittaa nämä uutiset, että tekoäly lukis. STT:n uutisia. STT:n uutisia teille kaikille. Poliisi arvioi rikosten kokonaishyödyn olevan 7,9 miljoonaa euroa. Onhan tuota rikoshyödyä, hyödy elle. Tää vähän pestä vaahtopesulla pesen pölyt pois, ikkunasta on pölyys. Tuota pitää olla tuota selvä homma. Pihaho. Tällainen minne. Don't go away. Lämmin. No kyllä nyt olisi aika lämmin ajella kyllä, jos ei olisi air-conditionia. Ei olisi air-conditionia, niin olisi aika lämmin. Ei olisi air-conditionia. Nyt tässä on kuitenkin automaatti ilmasta. Air-conditionia. Joo. Mettä tullut viestiä, ei. Viestipalvelu ei ole tullut viestiä minulle. Paskaläijälle ei ole tullut viestiä paskaläijälle. Joo.